Suomi voiton vei. Meitä suomalaisia on sanottu urheilukansaksi. Meidän vaatimattomuutemme estää meitä sanomasta, mitä mieltä me itse olemme tähän väitteeseen nähden. Emmehän me kehtaa ruveta suullamme suurentelemaan. Me osoitamme teoillamme, että todella olemme parhaat maailmassa. Ja jos me joskus, sanoo joskus, häviämme, niin se tapahtuu vain meitä paremmille. Mutta sellaisiahan ei ole olemassakaan, sillä onhan jo kautta maailman Imatran pauhun tavoin kaikunut karastuneista kurkuistamme huuto. Hei, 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 Suomi voiton vei! Suomen kansa syntynyt liessuksien sappäälle, mutta kyllä uskaltaa se käydä myöskin jälle. Maalla siellä on pivautti liikurin, niin kuin nuolikin mahtavi keihäskin. Ja jos missä maailmassa sisua vaan kysytään, parafina pysytään. Niin kuin niissä olympialaisissakin, ainahan me niissä voitamme, ellei oteta lukuun Amerikkaa. Eiköhän sellaista maata voida ottaa huomioon, joka on ihan toisella puolen maapallon, ja jossa ihmisetkin siis kulkevat ylös alasin, kuten kärpäset juustokupissa. Ja sitä paitsi se Amerikka taitaakin olla alkuun Suomen maata. Eikö se Aspakin todistanut, että se Kolumbus, joka koko roskan löysi, että se oli suomalainen. Siis että hei hei pojat vaan, Suomi voiton vei. Amerikka, Suomen maa, ne kaikki lätkät voittaa. Turhaan niitä yhdistellä, engelsmannit voitta. Eihän siihen kyetä voi Saksaakaan, eikä Ranskan maineesta maksamaan. Sillä missä maailmassa sisuhaman kysytään, parahina pysytään. Suomalainen painija lyö vastustajan mattoon. Suomalainen nyrkkeilijä nokautilla kattoon. Missä ammutaan tai keilataan, siellä vastustajan ihan heilataan. Sillä missä maailmassa sisua anna kysytään, parahina pysytään.